Vitsi, ne tulee myöhään syömään. Ihan pirun myöhään tulevat syömään. Pistetään kuvat siihen Suikalalle ja naamioidaan blandit ja odotetaan, että mitä tuleman pitää. Niiden lintuja mitäs joko täältä tuonne järveen saa. Saatiin ne tulemaan vastavalla aika hyvin. Niillä oli ruokapelto, niillä oli tuossa suoraan meidän edessä semmonen rajalle on varmaan semmonen 40 metriä, 50 metriä apilapelto ne halus. Ja sinne ne laskikin aika moni, mutta äänikäyttösytyksellä saatiin tulemaan niinku katsomaan kuvia tarpeeksi läheltä ja osa halusi jopa laskeutua. Mitä me tehtiin on lahdella, että me nimenomaan laitettiin ne niihin linjoihin tuohon. Vähän nyt markkeerattu